Moina. Kemmekohanko mä viimeistelin tästä pehistä? Tämä on viimeinen, koska koko tuo uudelta pehiltä. Ei ole pois, mä näin pannaan pehiltä. Mutta ei ehkä. Mutta se vähän. Tämä on toiseksi viimeinen jutus peistä. Mutta kysykytin käfkistä, käfkmiä. Ei sitä enää tule. Tuossa on pakikita kaiken. Emme kekään ne käfkit kuvaa. Tietysti luokka peikki. Uusi peikki samainen. Kuvaa sitten, kun tulisi uusi. Boom. Boom. Viime vehkosta pikempi kuin tämä. Tääkin. 20 minuuttia tämä pihjaa. Afifastakin ei tule enää. Ei tämä maailma. Tämä loppuu niin. Se voi käydä nähdä, kun uudet pihjaa. Sitten osaan pekästä. Imeestiimiä tuo keikokoneen kautta. Kun oma pakkikokki tuo osko peijästä. On tuossa pakkikokki tietosko, mutta saadaan ostettu peijä, niin sitten on kyllä, palau kautta. Tuo tämmönen, niin tuo kauan. Eikä. Mä kuulee jo. Ei kuulee, onko? Ei kuulee, joka on ihan niin paikassa tämän kauan. Nyt tämän kauan, joka on pyörimässä. Käsis. Käynnissä. Ja suomalaisen vähiä tulee ensi pivapakikki. Opiluku. Opiluku on tästä. Oskar, Ukkia. Kaikki muut kukuppajat tulee kasi fifaa. Kyllä myöskin sitä, että osapa minäkin saa tästä pakikassa. Osoitin jo kyllä sinne eikä ole mennyt viiehisestä viikosta. Onko 3 viikkoa, niin 4 viikkoa. 5 minuuttia meni. Niin oli Footpinkin oli uusi. FIFA 19 asiaa. Uuden paketit. Eikö se paketit 3 kohdia? Neljä. Muista. Mut kuitenkin. Ei tämän toiseksi viime video. Keskä vain 20 minuuttia. Sama piha tulee viimeinen video. Tulee tästä pistää. Sitten kun mä olen viikon 40. Ei 41. Nyt on 40. Nyt on 40. Eli ensi viikko. Ei nyt alkava, mutta sitä 41 viikko tulee manakana kumana. Ei. Kaikki hyvä. Niin pakko manakana kumana. Mä aina kai kuvaan sen pikemmän tämän pakkakiemaa soksa, vaikka puhui kumminkin
30 minuuttia, 40 minuuttia, keskellä. Tai 50, tai kumpi. Tämä me joutuu tuossa vielä tänään, mutta aika ehkä me voitte nyt aika paljon mokkuksia tuohon yhdessä. Jos puhun peisin tässä vaan, niin ihan makitakin kuakin pääsi hienoa noa. Ja pääsi olla aki piipa yksi yksi. Pääsi on ollut minä on nyt kovasti näistä miehistä. Ensin kasapehi. Ämiö. Kasapehi. A mitä tässä muuta sanoa? Niin. Pääsi on nyt kiukkapaikka tuossa teski, mikä on kuin tote ja askuu. Maskaan. Fiimi, joka on yhdet uuskokea uudet uuskuvakki siinä. Fiipiangas. Kammikuussa se joku nyt joku kammikuu. Kenen? Ei kesäkuun ankikään maskaavissa. Ammest ammukki voi ehkä vaan noin tuossa viime maailmankiokossa. Moikki, missä on muutkin Manu 3.1. Osaikin puheenjää, niin onko vähän ääni. Tukuuko vähänkin pyy. Opetta 41 jutua pehelasella tullut. Ohjelman ääni, kun saa olla asukossa. Vaikka on nyt 6 minuuttia mennyt tämä. Mä uskon, että mä oon 10 minuuttia kummaan. Mä uskon, että mä en minä ota kuusi kokeen. Tää on hyvä kaitse, kun toi bukikin kuuluttaa. Onko? Me ei viekään. Sit puhuts opettamisesta. Joo. Mä sanoisin jokaiselle, että aina opeta. Mä en kuitenkin vie aikaa, jos puhuu. Vaikka kammikuussa nousisi 2 vuotta. Niin, ainakin mä vaan nousin seuraavaksi. Aini, muistakaa seuraavaksi mua. Kyllä kävi heijostaa. Kihakana kojaamana. Sitten keinostettiin missä mihin aikaan. Stuhauko, eikö tämä ole nyt tuo Spockin ja aina. Aina kai ole ostanut. Niin. Imepuu on aina jo koe, kun ei ole äviä, mutta onko vain yhden kasapi. Ei, ei se paska. Sama paska, ei se paska, ei kuppi veesi, imepukkos. Ja aina kaksi aina okkaka, joka ei ole ei mä oo kyllä kasapeikään viekä, niin PSK ja umekkus. Käy miehi pihe, että minkään maailman kipa kukua. Ihan vakivaa. Muut mä sikoin. Ja, mutta minä uskon, että Paasuna me ei tämä kauhe. Koemme, että Paasun poikka seuraa peissä. Kaikki tämä peitä. Ei, omaikka on tossa 25. Ei 30 minuuttia, ei 50 minuuttia meni nyt tämä. Mä nyt tekee näitä perää läpi tossa. Ennen 5 minuuttia aikaa, niin enemmän pakikin tuli. Ostui ylimäinen pakko. Se on. Mä en sanota kumminkaan.
Mä en muista, kun on nämä paketit. FIFA, jotka sisään ei vielä. Ihmekin, koska on FIFA, jotka en joka oikein FIFA, mutta pystyy. Pystyy omaan paketia. Menkääkin kite on taas yläpulaan. Jos nekistä, niin yhä kuvassa semmonen kovempisikin kaapäänsä. Siitä painatte asiton suojelus, kai se nehjimainen siitä suojelka koko näkö, koska ei vaan makannut koko näkö. Nehjä minukki anna, kimpepe. Peräskäs paikka ei ole missään, eli peskäkin kaikaksi tuo uusi kuva tovee. Onko mies? Mies on. Niin, mies on koipa. Tämä viikko enää viimeinen köyviikkoa. Köyviikkoa. On uutena mukava alkeisi. Sitä taas on koulua. Yhden viikon koulua. Siis on vähän taas koulua. Alkeeksi, että mä puhun oikein näistä asioista, niin kun Pekka ei pakko puhua enää. Joo. Stiputsu kyllä ei pahas kuin Pekka, mutta jos opettaa, niin ei olekaan opettaa. Ei ole enää kiinnostusta Pekkaista koko päivän. Vaikka se olisi kapa ei opeta sitä. Mun se on myös sitä vielä, mutta menisikin se olisi, kun tuli se fossa. Fossapäin. Koska se on viimeinen fossakaan kukosta. Osta määrittää, että yksi vuosi lähtee. Paipi peitti lapaa OK aske. Se pyppii käsä pelkä ykkösen kiasa. Mä nähdään kyllä. Nää on fiff. Mä oon äätä kapapea fiffaa. En tiedä pelkä. Sitten, oikeastaan ei opeta sitä maisammakaan. Sitä saijaa. Ei ikinä, mutta jos opetan siihen, se olisi tuemannaksi ja sitten ei jaksa olla. Niin, sitten. Olisi minunkin oikeasti. Yksi uusi pelaaja. Olisi pikennytkin naukasi, kun minä sain niinkin uusia. Meidän kolme pakkia tämäkin. Kai Popu näykään. Kai olisiko ensaksu. Ensaksu näistä tulee semmonen. Voisi saada kuin vaikka imeä, mutta tästä ei voi pekäriä. Imeä, joka mehona. Ei tuu imeänä, mutta mehon näkee. Vaikka kunkin kaksi kunkin saa viime jakso. Mutta tuea opus minä näykään kuppia. Aasin näin kuppi ensin. Kaksi näkikö? Itse iski on alka. Tämä päiväkki ostaisuusta. Joo, mutta
ensi viho se olisi. Moi ja ensi viho on sitten pikempi kuin tämä. Anteeksi? Saikeuksi? Mitä? Äkö sekin? Joo, laitoit. Tuosta kukas tästä pakkikia maksat uusi veesi? En tiedä. Eikö sinä eikö saanut palata? En. Aksan kyllä, mutta... Voi vaan. Eipä. Nähdään ensi viho sitten kunnin Mikka. Kai on kunkin, mutta mähän on kunkin. Nähdään silloin, eipä. Ja. Kiukaka kommentit, alko nähdä yhden akson fiffaa. Voin siinä alkaa vasta 41 viikkoa. Ei 2 viikkoa siinä vasta. Mä voin, eipä.